Palataanpas taas tämän Vectrexin pariin, eli mähän sain tämän fiksattua, mutta tämä tekee edelleenkin niin, että kun sen käynnistää, se, jos ei se ollut vähän aikaan käytössä, niin ensimmäinen käynnistys, niin mitään ei tapahdu. No nyt siellä tietysti kytkettykään, mutta siis ensimmäinen käynnistys, niin tai siis tapahtuu, mutta ei tule kuvaa. Eli se pelaa sokkona, niin kuin alun perin se teki myös. Ja sitten virrat pois, ja virrat takas, ja sitten se toimii ihan täydellisesti. Tulee Vectrexin tämä alkulogo, ja lähtee tämä sisäänrakennettu Mindstormi pyörimään ja pelaamaan ihan loistavasti. Mutta koska siinä selkeästi on vielä jotain pikkusen häikkää, niin, ja tämä on tosiaan, kuten on maininnut jo tuhanteen kertaan, niin 30 vuotta vanha mylly, niin täytyy varmaan tehdä sinne pieni remontti. Eli pistetään vaikka konkat vaihtoon ja katsotaan vähän muutenkin, että kuinka hyvällä kautta heikolla hapella se on. Eli sieltä on nyt sitten takakansi avattu. Ja sitten kalvotakin pois päältä, sitten pistetään tuolta pari kertaa mukamas virtaa päälle. Noin. Niin sieltä sitten vähän vapautuu noista isommista. Täällä on aika jättimäisiä konkki, niin tuo tähän ylimääräistä latinkia hieman pois, niin tällä tapaa saa vähän. Ainahan noin varaa, kyseessähän on kuvaputki. Eli seuraavaksi olisi sitten tarkoituksena mennä tänne. Varokaa tosiaan, älkää ikinä koskeko tämmöisiin osiin, mitä täällä on. Että täältä tulee semmoinen 20 000 voltin jytky, joka tosiaan saa sukat pyörimään jalassa sitten aika lailla. Mutta nyt tarkoitus olisi, koska mun täytyy kumminkin saada tämä levy tästä auki. Ja luultavasti myös tämä alempikin levy, jos mä aion täältäkin vaihtaa konkat, luultavasti on ihan aiheellista. Niin tämä pitää nyt sitten saada tosiaan avattua. Ja se, mitä se nyt sitten edellyttää, on se, että kumihanskat, sitten ruuvari ja vähän rautalankaa kautta sähköjohtoa ja vedetään se toinen pää tuonne johonkin metalliosiin kiinni. Katsotaan kohta, miten se tapahtuu. Eli tässä nyt sitten olisi tämä väline, millä tuo saadaan vaarattomaksi. Askartelin tämmöisen, eli tässä on ruuvari, mihin on vedetty pari pätkää tuommoista ihan tavallista sähköjohtoa. Pistin varmuuden vuoksi kaksi, kun sieltä saattaa tulla aikamoinen tälli. Ja sitten tämmöinen hauenleuka, missä on toinen pää kiinni, että se saadaan runkoon. Ja mä huomasin tuossa vielä, että tää on vähän liian buli, tämmönen pelkkä tämmönen ruuvarin kärki, niin mä teippasin siihen vielä tämmösen pätkän rautasahan kärkeä kiinni, että päästään paremmin tuonne imukupin alapuolelle. Ja nakkasin tuossa saman tien vielä sitten kumihanskan käteen, ja toinen käsi mulla on ihan suojaamatta. Eli pitää nyt sitten vaan varoa, ettei koske tänne mihinkään toisella kädellä samalla, kun sörkkii tätä. Pistää sen käden vaikka taskuun tai pitää ilmassa tai tunkee hanuriinsa ihan miten vaan. Mutta pääasia on se, ettei nyt sitten lähde räpeltää tuonne sisäpuolelle. Tuossa se nyt sitten olisi. Otin noin tuossa samalla vähän irti. Ja sitten mennään katsoa
Tää on kiinni, tää on mahdotuspiuha. Täältä menee kolme piuhaa. Tänne. Eli tää ei oo kyllä tosiaankaan tehty kauhean helposti huolettavaksi. Joo, eli kolva taas noi piuhat tosiaan tosta irti. Eli sinnehän menee tosiaan tämmöstä konkkaa kuin 4700 mikrofaradia ja jopa 10,000 mikrofaradia. Eli tosi järeätä tavaraa. Tässä on uusia konkkeja. Kävin nyt tässä hakee just tänään, että saa vaihdettua. Jees, jatketaan. Eli tyhjän näköistä on. Tässä olisi nyt sitten tuo poverikortti. Eli pistetään vaihtaa nämä kaikki. Tuossa on 10-tunnisia ja sitten 4700 siis muuta. Mut hei, mä vaihdan kaikki noin tankat ja katsotaan sitten jos. Eli siinä on nyt sitten tosiaan toi poverikortti. Mä vielä vähän vedin paineilmallakin sitä, ettei vaan jäänyt mitään skräbädäätä siihen lankulle. Siellä on nämä kaksi toiselle puolelle vedettyä konkkaa. Se saa nyt olla siinä, koska se on jotakuinkin aika lailla ready. Ja sitten täällä logiikkakortilla tai pääkortilla on nyt sitten niinku yksi, kaksi, montaks näitä on? Näitä ei ole montaa. Niin tota, ja ne on sen verran helposti näkyvillä, että täältä katsotaan, toi on esimerkiksi tossa, siis tämä. Näihin pääsee niin hyvin käsiksi, että mä en edes vitti ottaa pois tätä varmaan laisinkaan, koska sitten taas joutuisi ottaa näitä irti täältä, niin antaa olla. Ei sillä ole mitään merkitystä, niin mä vetäsin ne tosta. Mut joo, eli mä voisin nääkin konkat. Sitten katsotaan, että miten tää palapeli saadaan takas paikoille. Että täällä on aika monta piuhaa, kun saadaan kytkeä takas. Pysytään sitä talteen ja mä vaihdan tosta konkat. Välissä toki jo vedetään tämmöstä viikinkien voimaolutta Haraldia. Suomalainen hunajalla gruunattu täys birra. Eli minkäs tekemään tää nyt onko? Katsotaas. Ravintola Harald.fi. Valmistettu Suomessa. Aitoa hunajaa niin poispäin. Jees. Eli tota, lähdetään tällä liikenteessä. Mä vedän ton huuviin ja sit rupee kolvailemaan. Eli siinähän toi nyt sit olis kytkettynä kaikki kiinni. Katsotaas vielä. Kaikki on kiinni. Joo, kaikki on kiinni. Pistäis toi vielä kiinni. Eli pistetään kasaan ja katsotaan mitä se sanoo. Mietän vielä noin auki, että jos se tota noin niin poksahtaa. Eli katsotaas. Pysytäis tuo laajan töpseli seinää. Sitten ei muuta kuin virtaskaa. Ja heti tuli Vectrex-lava. Sehän skulaa. Näin. Semmonen urakka se. Mulla ei vaan nyt tuota peliohjainta kiinni, mutta katsotaan se vähän se. Taas. Joo. Näyttäisi olevan grafiikkakin paljon selkeämpää.
tekstit menee paremmin. Ja... noin. Semmoinen. Pistää takakuori kiinni ja se on siinä.